Terve, terve. Nyt tulee tämmönen ihan ylimääräinen video, mitä en ollut suunnitellut, mutta koska toi mainio vinyylilevykanava Tommys Vinyl Now heitti tällaisen haasteen tai oikeastaan kilpailunkin siitä, tämmöinen question contest. Ideahan tässä oli se, että pitäisi löytää levyjä, joissa joko bändin nimi, levyn nimi tai levyltä löytyvä biisi on kysymys ja vastata siihen sitten rehellisesti ja 5 levyä pitäisi löytää ja kaivelin tuolta omasta levyhyllystä ja kyllähän tällaiset 5 sitten löytyy, että vaikka vähän haastavalle tuntukin. Mutta pidemmittä puheitta, niin lähdetään katsomaan kysymyksiä ja vastaamaan niihin rehellisesti. Honestly. Ensimmäisenä täältä tulee Slave Rider -yhtyeen What do you know about rock and roll? Aika kova kysymys ja tähän tekisi tietysti mieli vastata, että aika paljonhan siitä aiheesta tietää, mutta eihän siitä voi koskaan liikaa tietää, eli ylimieliseksi ei voi ruveta tämänkään suhteen, että kaikissa on aina uutta oppimista ja opeteltavaa ja niin on myös rock'n'rollissa. Tämähän on oikeastaan tupla kysymys, koska tämä levyn eka biisi on sitten vielä tällainen kuin Is there rock and roll in heaven? Eli siitä tulee heti toinen kysymys samalta bändiltä. Eli onko taivaassa rock'n'rollia? Tähän mä voin vastata ihan rehellisesti myöskin. Kyllä on. Joo. Sitten toinen kysymys tulee suomalaiselta artistilta, oikeastaan näyttelijältä paremminkin tunnettuna. Kyllä tämä tämmöinen trubaduurimainen lauluheppukin oli, mutta Tapani Perttu ja levyn nimi on Ootko yksinsä nyt? Tähänkin on helppo vastata. En ole yksin. Vaimo ja tytär ovat kotona, ihmettelevät varmaan meikäläisen höpinää, mikä kuuluu täältä. Tämähän on Elviksen Are You Lonesome Tonight, minkä Tapani Perttu sitten tällä levyllä, niin kuin kuvastakin näkee, niin akkarin kanssa vetelee. Vuoden 1974 Tapani Pertun Ootko yksinsä nyt? Sitten pysytään Suomi-linjassa edelleen ja täältä tulee Pelle Miljoonaa, vanha kunnon Pelle. Ja jos tuossa on rock'n'roll-aiheisia kysymyksiä ollut, niin täällä on, että missä on rock'n'roll on A-puolen 3. biisi. Ja kyllä mun mielestä rock'n'roll on yhä edelleen tänä päivänäkin, että vaikka se nyt ehkä voisi ajatella, että se löytyy levyhyllystä, mutta kyllä se löytyy niiltä livekeikoilta. Menkää katsomaan bändejä livenä, siellä on rock'n'roll. Joo, jatketaan sitten 4. kysymykseen. Ei ollut muuten mitenkään helppo löytää esimerkiksi bändin nimiä, mitkä olisi ollut kysymyksiä. Ei mulla sellaisia kyllä hyllystäni mielestäni löytynyt, jos ei lasketa huuta kysymykseksi, mutta no voisi se laskea. Siinä ei ole kyllä kysymysmerkkiä perässä, mutta joo. Mutta sellaisia ei löytynyt ja levyjäkin, missä oli levyn nimenä oli kysymys, oli aika vaikea löytyä, että sitten biisejä kyllä löytyi kysymyksiä useampiakin ja nythän mennään 4. kysymystä sitten ja täältä tulee Jukka Raitasen, ehkä se tunnetuin levy Vangin toive ja täällä sitten A-puolen 4. biisissä Jukka kysyy, että kuka on viaton? Nyt menee aika diipiksi, syvällistä huttua. Kukahan olisi tänä päivänä viaton? Ehkä vastasyntynyt lapsi voi olla hetken aikaa viaton. Vastaan siis näin. Sitten olisi vielä täällä Tommylle ja
muillekin yksi viimeinen 5. kysymys, ja sen esittää Crazy Cavan and Rhythm Rockers. Tämähän on tämä, mikä tämän levyn nimi oli, Cool and Crazy Rockabilly. Tässähän on tämmöisiä niin pieniä dia-polaroid, mitä nämä on, diakuvia, filminauhaa, niin nämähän on Suomesta otettuja kuvia, kun oikein tarkkaan katsoo. Siellä on äijät Helsinki-Vantaan lentokentällä ja taitaa olla, onko tuo kulttuuritaloa sitten Helsingistä, en ole ihan varma, mutta joo. Ja tämäkin on A-puolen 4. biisissä. Crazy Cavanit kysyy meikäläiseltä, että are you still crazy? Jos Jukka Raitanen kysyy syvällisiä, kuka on viaton, niin nyt mennään ehkä vähän jo henkilökohtaisuuksiinkin. Are you still crazy? Oletko vielä hullu? Toivon mukaan silleen sopivasti hullu. Eli ja kun ajattelee tätä vinylimusatouhua ja kaikkea tätä keräilyä musiikin ympärillä, mitä itseltä löytyy, niin kyllähän tämä aika pöhköä touhua välillä tuntuu olevan. Mutta antoisaa sikäli, että jos semmoinen ripaus hulluutta tekee ihmisen onnelliseksi, niin silloin olen ainakin tämmöinen niin kuin Crazy Cavan crazy toivottavasti. Sitten jos mennään oikein pahasti crazyksi, niin se on tietysti huono juttu, että toivottavasti sellaista ei tarvitse kokea. Mutta tälle rockisti crazy, niin toivottavasti olen. Semmoiset olisi ollut 5 kysymystä. Joo, eli mitä tiedät rockista? Ootko yksin nyt? Kuka on viaton? Missä on rock'n'roll? Ja sitten vielä, mikä se viimeinen? Niin joo, oletko yhä hullu? Näillä kysymyksillä mentäisiin eteenpäin ja ei mitään. Kiitos Tommi tästä mainiosta haasteesta tai kilpailusta. Tätä on aina mukava tämmöisiä tehdä. Niin oli nytkin. Moro!